Hei, onko käytössäsi Zooceran Free tai jokin muu versio, mutta koet, että käyttöliittymä on tällä hetkellä omiin tarpeisiisi nähden liian monimutkainen? Näytän sinulle yksinkertaisen keinon, jonka voit poistaa moduuleja käytöstä. Oletetaan, että tarvitset ainoastaan yksinkertaisen asiakasrekisterin toiminnallisuudet ja kenties haluat hallinnoida muistiinpanoja ja muistutuksia esimerkiksi asiakkaille soittamisesta. Voit poistaa tarpeettomat moduulit yksinkertaisesti näin. Mene Setup-valikkoon. Sieltä kustomointivalikosta valitset moduulit, Manage Modules ja poistetaan ylimääräiset moduulit. Voit pitää Control-napin pohjassa. Jätetään sinne ainoastaan halutut moduulit. Näin. Nyt sinulla on erittäin yksinkertainen asiakasrekisteriohjelmisto käytössäsi. Siellä on ainoastaan 3 moduulia. Organisaatiotiedot, kontaktitiedot ja näihin liittyvät aktiviteetit.